puszczałem ci mnie. Samo. Tyle pyszne! Kaksitoista, 6. Se oli hyvä heitä. Juuri näin, täydellinen. Minkä sä jättää? 18. Bravo. Hyvä jatka. Hiljaa, 10. Viseleikka 24, pili pois 10. Alkuveri. Hyvä. 6, 30. Tämä on huono kenttä. On taito, että tämä on lähtenyt. Ei ole vielä lähtenyt tämä peli. Yritit kahta kautta. Tämä on se pakko laittaa. Tämä on kiertää alaspäin, niin se ei pysy. Ah! 7, 37. Hieno heitto. Hieno heitto. Oli hyvä. Nyt oli hyvä. 7, 20. Niin. Hyvä jatkaa. 6, 43. Mennä ottaa edes. Kyllä ne sai molemmat. 2, 22. Meni kauemmin. Ei se on. 43. Oliko poikki? Noi! Noi! Ei. 43-22 molemmilla viiva alla. Kyllä se. Osu siihen ihan kolme ja toinen viiva. Loistava. No se oli se 7. Kukaan muu ei siihen 7 saanut osumaan kuin minä. Niin 20. Niin. Nyt en mitään. Koska siitä jää se 4. Kaksaa mistä vaan, se on hyvä heitto. 48. Hieno heitto. Joo, sua. 12. Hyvä Jose. Yes. Näin. On hyvä. Täydellinen. 9. Ei ole. 4. 16. Pum pum. Älä nyt. Noin. Hyvä Jouni. 4-20. Jaska on kone. Jaska on kone. Hieno heitto. 8-28. Joo.
On hyvä, on hyvä. Hyvä tuo pinna. 34 Billy Boys. Pum, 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 pum. 8, 32. 34, 32. Hyvä oli. 42, 32. Hyvä jatkaa. No niin. 6, 38. Rento letkautus. 8. On se loin. Noin. 7-21. Tarvitaan venäjä. Juuri näin. Ei tarvitse poistaa, tarvitaan vielä. Kahdeksan, 29. Viiva, 34. Ihana. Se on hyvä. Se on hyvä, Jan. Hyvä, Jouni. Upea heitto. 6, 44. 40, 44. Nyt en ei kuvata. 40. Fum, fum. Se oli suoraa kuin mikä. Viiva 40. Billy Boys 44. Yes. 6, 50, erä on loppunut. Kuuliko se Jape? Hyvä. Noin! Hyvä katso! Pum, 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 pum! Upea! 7, 35.
27. Kolme. 38. Oi, oi, oi! 12, 39. Koska ne kaikki on kiinni. Kahdeksan, 27. Kaksi, 39. Neljänneksi Janetti, Jari ja Maru Haasia parhaasta termiä. Janetski! Hyvä! Rossia hienosti tänään otti Musketeer. Musketeer! Musketeer! Come on, Musketeers!
hienoja otteita koko päivän esittänyt mehevä kesälekko. Tällä kertaa ja tämän vuoden Suomen mestari kolmihenkisillä joukkueilla. Kiitos. Kiitos.